Aloitetaan lehdistötilaisuus Lahti Basketball Tampereen pyrintö. Aloitetaan vierasjoukkueesta. Osku Heinonen, kommentit pelistä. No joo, ekat kolme erää huonoa, vika erä hyvää ja tänään se onneksi riitti kolmen pisteen voittoon, mutta aika paljon parannettavaa jäi siinä. Jes, kiitos. Onko ei ole lehdistöllä mitään kysymyksiä? Kiitos. Sitten Coach Sopanen. Tulette takas peliin? Joo. Osku kiteytti, mä ajattelen pelistä ihan samalla tavalla, että lähes kolme erää, niin aika semmoista näennäis pelaamista. Ja sit apinan raivo löytyi viimeiseen erään, ja niin kuin ollaan onnekkaita, että se riitti tänään. Se ei ollut niinkään, totta kai niin ratkaisuhetkellä Osku painaa kolkkia sisään, samat heitot meillä oli ilmassa koko pelin. Mutta me tavallaan ansaittiin niiden sisään meneminen vasta viimeisessä erässä, kun se työntekemisen moraali oli kovempi, ja pystyttiin koventamaan sitä peliä. Lahti oli hyvin valmistautunut, teki meidän pelaamisesta vaikeeta. Ja dominoi kolme erää kyllä levypalloja niin suvereenisti, että meidän suru tulla puseroon. Nyt pitää olla tosi tyytyväinen voittoon. Vierasvoitto ja tuommoisen comebackin jälkeen niin ei saa olla liian kriittinen. Kyllä. Yes. Hei, kiitos. Kiitos. Semi. Sitten jatketaan kotijoukkojen kanssa. Erik Sajanti, kommentit pelistä. Joo. Pelattiin noin kolme erää vähän päälle. Pelattiin tosi hyvin mun mielestä. Mut sit tapahtui jotain. Meidän intensiteetti laski ja vastustaja nosti sitä ja tuli takas ja meni sitten ohi. Ei voi olla kyllä. Voi olla tyytyväinen niihin kolme erää, mutta sen jälkeen kyllä ei voi olla tyytyväinen niin enää. En tiedä mitä tapahtuu. Tää ei oo niinku ehkä joka kerta tällä kaudella, kun tolleen tapahtuu, niin onko sulla mitään niinku, että mistä voi johtua? Meidän pitää ottaa nyt opiksi vihdoin tästä. Se ei riitä, että me pelataan se kolme erää hyvin. Varsinkin kun nyt ollaan jatkosarjassa, niin se pitää olla 40 minuuttia se meidän hyvän taso. Me pelattiin joukkueen se kolme erää ja sitten me johdettiinkin sitä peliä 15 vähän päällekin vissiin parhaimmillaan. Se mitä me tehdään silloin, kun me johdetaan, niin se pitää jatkaa koko peliä. Tai me lopetetaan sen tekeminen puolisväis peliin, niin tällaiset käy. Kiitos. Kiitos. Coach Kuhlman, your comments about the tough loss. If you're leading for three quarters with that difference, you have to finish it. There is no excuse, it was not good enough. We get the shots, we don't make them. The moment intensity goes up, we start making mistakes again. So we need to search the players that can handle the pressure and can handle winning. We keep working, we keep grinding. 9 games left, 9 chances to win. And like this, we should definitely win a few games, but yeah. I don't think we can be happy today. Yeah. Okay, thank you. Yes.